Ne oli vähän niin kuin molemmat yhtä aikaa siinä, suru ja viha, että miksi näin voi tapahtua ja sitten surupojan menettämisestä. Onko teistä kukaan miettinyt, että haluaisitte pyytää anteeksi uhrilta tai omaiselta? Lapsilta pitäisi pyytää. Niin kuin isän menetystä pyytää anteeksi. Joo. Se voisi olla semmoinen, mutta se on se vähän sellaista.